Tässä videossa aiheena on palohälytys hoitolaitoksessa. On tärkeää, että sinä tiedät, mitä teet, kun palohälytys tulee. Kysy, miten sinun työpaikallasi toimitaan. Tulipalossa tulee savua. Tässä televisio savuttaa ennen palon syttymistä. Palohälytys alkaa, kun paloilmaisin huomaa tulipalon. Paloilmaisin voi reagoida savun lisäksi myös lämpöön, vesihöyryyn tai esimerkiksi korjaustöissä irtoavaan rakennuspölyyn. Kaksi hoitajaa on toisella osastolla ja kolmas hoitaja on yksin toimistossa. Jos palohälytys tulee, lopeta muut työt. Ole rauhallinen. Mene tarkistamaan paloilmoitinkeskuksesta tai näyttölaitteelta, mistä hälytys tulee. Paloilmoitin ja paikantamiskaavio kertovat, missä hälytys on. On tärkeää, että tiedät, missä paloilmoitinkeskus ja näyttölaitteet ovat. Kysy, miten sinun työpaikkasi paloilmoitinlaitteet toimivat. Harjoittelu auttaa sinua toimimaan oikein. Testaa ensin, onko ovi kuuma. Jos ovi on kuuma, älä avaa ovea. Jos ovi ei ole kuuma, avaa ovi varovasti. Jos savua ei ole paljon, auta asiakas ulos huoneesta. Jos hän ei voi itse kävellä, voit siirtää asiakkaan sängyllä. Irrota sängyn sähköjohdot. Tarkista, että osaat käyttää sänkyä ja sänky mahtuu ulos ovesta. Jos sänky ei mahdu ovesta ulos, käytä pelastuslakanaa. Se on valmiiksi sängyssä. Sulje ovi, että myrkyllinen savu ei leviä. Siirrä asiakas toiseen palo-osastoon. Rakennuksessa voi olla monta palo-osastoa. Palo-osasto hidastaa tulipalon ja savun leviämistä. Jos asiakkaat tulevat käytävälle, ohjaa heidät omaan huoneeseen tai toiseen palo-osastoon. Jos palo ei ole levinnyt, muut asiakkaat voivat odottaa omissa huoneissaan. Jos palo leviää, asiakkaat siirretään seuraavaan palo-osastoon. Testaa, onko ovi kuuma. Jos ovi on kuuma, älä avaa ovea. Jos ovi ei ole kuuma, avaa ovi varovasti. Jos huone on täynnä savua,
älä mene sinne. Jos menet huoneeseen sammuttamaan, liiku matalana ja älä hengitä savua. Sähkölaitepaloissa ota pistokeppi pois rasiasta, jos voit tehdä sen turvallisesti. Alkusammutuksen jälkeen mene ulos huoneesta ja sulje ovi. Soita 112 ja kerro, mitä on tapahtunut. Huomioi. Muita asukkaita ei evakuoida ulos asti, jos ei ole pakko. Tarkista omalla työpaikallasi, mistä löytyy paloilmoitinkeskus. Löytyykö erikseen alakeskuksia tai näyttölaitteita tai tuleeko tieto hoitajien puhelimeen? Millainen palo-osastointi on työpaikallasi? Mitkä ovet ovat palo-osastoja jakavia palo-ovia? Mistä löytyvät työpaikkasi alkusammutusvälineet? Osallistu työpaikkasi turvallisuuskävelyihin, tutustu etukäteen pelastussuunnitelmaan ja työpaikkasi paloturvallisuusasioihin. Perehtymällä ja harjoittelemalla opit oikeat tavat toimia.